taas Tasini For YAsta, ja meillä on For YA-kanavalle nyt tullut lähiaikoina näitä vierasvideoita, niin mä en ole siksi ehtinyt tehdä tällaista oman tilanteen päivitystä. Ja nyt meillä on taas tulossa uusi yllätysvieras ihan pian, ja toivottavasti myöskin näitä vinkkaus- ja kirjoittamisvideoita heti kun mä kerkeen. Mutta nyt ennen kuin Helsingin kirjamessut, jotka ihan nurkan takana tulee, niin mulla oli pakko ehtiä tehdä tämmönen pikku video aiheesta Kuvastajaehdokkaat 2021. Nimittäin kuvastajapalkinto on Tolkien seuran palkinto vuoden parhaalle fantasiakirjalle, joka julkaistaan silleen vuosi viiveellä, eli viime vuoden 2021 kirjoista valitaan nyt paras fantasiakirja, ja se palkinto jaetaan ja julistetaan se voittaja siellä Helsingin kirjamessuilla. Ja niistä viime vuoden kirjoista parhaiden ehdokkaiden joukossa on myös mun Hurme. Ai että, tää ihanaa, kun mulla oli myöskin toi Kaarnan kätkössä silloin 2017 vuoden ehdokas jo. Ja sitten nyt on Hurme päässyt kanssa tähän ehdokkaaksi, ja se on tosi kyllä mieltä lämmittävä juttu. Etenkin kun on tänä vuonna kyllä ihan tajuttoman kovia nämä vastaehdokkaat, nimittäin Hurmeen lisäksi toiset ehdokkaat on Johanna Sinisalon Ukkoshuilu, Joanna Heinosen Veren väki, tämä Annina Mikaman Myrrys ja sitten Magdalena Hain Isetin solmu, eli on kyllä melkoinen kaarti siinä. Itse voin häpeäkseni tunnustaa, että ainoa näistä ehdokaskirjoista, mitä en ole lukenut, niin on tämä Sinisalon kirja. Johtuen siitä, että mä luen eniten tätä YAta ja aikuisten uutuuksien kohdalla mulla usein on sellainen viive ennen kuin mä saan ne luettua. Mutta tosiaan Johanna Sinisalohan on voittanut aikaisemmin kuvastajan tällä Ennen päivänlaskua ei voitteoksellaan, jolla voitti myöskin Finlandia-palkinnon. Sitten tämä Mikaman historiallinen romaani Myrrys voitti Topelius-palkinnon aikaisemmin. Ja sitten myöskin Magdalena Hain tämän Rojamäenkirjojen ykkösosa, Kolmas sisar, oli kanssa ehdokkaana sekä Finlandia junioriin että tähän kuvastajaan aikaisemmin. Ja nyt on sitten puolestaan tämä kakkososa Isetin solmu kanssa kuvastajaehdokkaana, ja sehän on semmoista avaruusnoita fantasiaa. Ja Joanna Heinosen Veren väki puolestaan on tämmöistä Jyväskylään sijoittuvaa opiskelijavampyyrikauhua, ehkä voisi sanoa. Odotetaan jännityksellä, että mikä kirja tulee voittamaan kuvastajapalkinnon tänä vuonna. Joka tapauksessa, jos oot sinne Helsingin kirjamessuille tulossa joku päivä, niin saa tulla nykäsemään hihasta. Mä olen siellä myöskin pyörimässä muuten, mutta toi torstaina ja perjantaina päiväsaikaa mä joudun jonkun verran tekemään myös mun kirjavinkkauspäivätöitä, mutta muuten tuun kyllä olemaan siellä kirjamessuilla ja esiintymässä Kirjakallion lavalla. Mä oon sitten siinä perjantaina. Siellä kirjamessuilla ehkä sitten nähdään. Moikka!